Tätä on kyllä täys varsin. Mä hävin lähden vitsi turkille lopua peli. Tapa lisää. Anna lisää. No ei kyllä vittu on. Ei vittu. Sen jälkeen voit jättää koneen vaan tohon pyörimään, että vittu tää. Jätä vaan pyörimään, me ei kohtaa nää rahat tässä. Vittu. Vapaa pele. Tulee muuten. Ei vittu, me lähti kahdesti jo. Euro. 8 euroa jo. Ja 7 yritystä on jäljellä meidän etulla. Euro. 9 euroa. Meneekö 10 voitolle? Meneekö? Kato lisää vapaa pelejä. No, ei kyllä tuu. Mitä sä luulet? Tuo ei yhden pääs oli. Äijä meni piiloon tuonne nurkan taakse päin. Joo, kato. Joo, sieltä 10 euroa. 10 euroa. Joo, 2 euroa. Kato, 11 euroa. Mitä? Mitä helvettiä? Oho, nyt meidän etu on todella kovalla voitolla täällä. Liika intoilu. Jep, oho. Otas koden ABC. 13 euroa. Ei vitussa. No. Oho, niin kymppi ois siellä jo. No joo. Kymppi mulle. Mitä? Mitä? 10 euroa vielä. Ai vittu. Paskapeli. En mä sinne. Tuplaa tai ei mitään. No ei tässä oo tuplaa. Mä sen tehdään ne juttu.